Kiitos ennakkokysymyksistä. Me voitaisiin käydä ainakin osa niistä tässä vaiheessa läpi. Täällä on aika erilaisia kysymyksiä. Mä menen näitä nyt vähän sen mukaan läpi, että miten näitä on nyt meille tullut, vaikka nämä koskee aika erilaisia asioita. Täällä on nyt yhtenä kysymyksenä, milloin saadaan vuodeosastolla... Jutta, olisiko hyvä, jos suljet tuon mun esityksen, voisiko sitä saada tonne vai onko hankala niitä? Voisin oikeastaan mennä tuohon ensimmäisen kysymyksen tällä aikaa, kun etsitään. Yksi kysymys koski rokotuksia ja täällä kysytään, että milloin tähän tiedonkeruuseen saadaan liitettyä tieto siitä, että annettiinko vuodeosastohoidossa tai poliklinikalla rokotus. Me ollaan tätä rokotustietoa yritetty saada mukaan tähän tiedonkeruuseen ja selvitelty tätä myös kentän kanssa, miten tämä onnistuisi. Täytyy sanoa, että meillä on jäänyt vähän semmoinen sekava kuva tästä asiasta, että miten hyvin tämä onnistuu. Me ollaan tästä asiasta keskusteltu myös THL:n tämän rokoteyksikön kanssa, koska hekin tarvitsisivat tätä tietoa, mutta näiden heidänkin selvittelyjen perusteella niin on jäänyt vähän tosiaan sekava kuva, että miten tämmöinen tieto pystytään liittämään. Ja oikeastaan, osaisitteko itse vastata, että miten tämmöinen tieto mahdollisesti olisi liitettävissä, että me kuultaisiin hyvin mielellämme. Joo, siellä olisi Leala. Joo, kysymys. Joo. Eli Leija Kallio, Helsingin sote, ja tämä on vaan niin kuin meidän toteutus tälle tavalle, koska meidän yksikössä on sekä perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoitoa. Ja että me saadaan vuodeosastolta nämä rokotustiedot THL-rokotusrekisteriin, niin me ollaan tehty tämmöinen virtuaaliyksikkö, josta ne tiedot sitten siirtyy. Eli se on avohoito. Yksikkö, johon tehdään käyntejä, että sitten meidän vuodeosastohenkilökunta tallentaa ne. Et siellä on niin kuin sairaala, vaikka siellä on monta osastoa, niin se on se yksi yksikkö, johon ne tallentaa sitten nämä käynnit. Ja sen mukaan ne rokotustiedot menee sitten sinne mukaan. Mun mielestä tämä ei ole hyvä ratkaisu, mutta tämä oli ainut, mitä me keksittiin. Olisiko nämä siis liitettävissä myös Hilmoon sitten? Että jos... Ne on avohilmotietoina mennyt THL:lle, että ne löytyy sieltä sitten. Joo, eli avohilmossa ovat. Joo. Joo, nyt siis tosiaan avohilmossahan tosiaan rokotetietoja kerätäänkin, eli terveyskeskuksista saadaan kyllä nämä tiedot. Mutta ongelmana on ollut se, että meillä ei ole tietoa erikoissairaanhoidossa annetuista rokotuksista, ei vuodeosastohoidossa eikä myöskään siellä poliklinikoilla. Me ei myöskään saada tietoja näissä sosiaalihuollon asumispalveluissa annetuista rokotuksista. Luultavastihan on niin, että jos sosiaalihuollon näissä asumispalveluissa ja laitoksissa annetaan rokotuksia, sen rokotteen todennäköisesti antaa joku terveydenhuollon ammattihenkilö. Ja tällöin voisi tietysti olettaa, että joitakin näistä rokotuksista varmaan kirjataan silloin ehkä avohilmoon, että jos on esimerkiksi kyse siitä, että tehdään ammattilainen tekee vaikkapa käynnin johonkin tämmöiseen paikkaan. Mutta tämä erikoissairaanhoito on nyt haasteellinen ja sitä tietoa kyllä tarvittaisiin. Ja käsitykseni on, että tässä on tietty lainsäädäntövelvoitekin seurata näitä asioita. Itse kyllä haluaisimme tämän, että tämä tieto tulisi Hilmoon, mutta tosiaan täytyy sanoa, että meille tämä on nyt vähän epäselvää, että miten helposti tämä olisi toteutettavissa. Että onko se mahdollista, että tämä tieto tulisi sitten aina käyntitietoihin tai hoitojaksotietoihin. Ja tämä on varmaan sellainen asia, että me jatketaan tämän asian selvittelemistä, mutta... Joo, mä olisin vielä tarkentanut, että tämä Helsingin tapa toimia, niin onko niin, että täällä on perusterveydenhuollon terveyskeskus sairaaloista aika monta edustajaa, että tuleeko teidän sairaaloissa annetut rokotteet, niin tuleeko ne myöskin teillä avohilmon kautta samalla tavalla kuin Helsingissä vai jääkö myös tämä terveyskeskussairaaloissa annettavat rokotukset ulkopuolelle? Ilman. Eli
Satu, täällä on kaksi henkilöä. Ja tuolla oli myös kauempana. Oli Kirsi Jaakkola Haminasta, niin heillä ainakin ne tulee vuodeosastoilla niin käyntinä. Avohilmon kautta. Kyllä. Ja siellä oli sitten vähän tuolla nurkassa oli joku. Kuinka se riittää medikonsultit ja mediatrijärjestelmää? Ja mediatrissähän on ohjeistettu tavallaan sillä lailla, että nythän vuodeosasto ei ole avopuolta. Eli ne tavallaan sitten tullaan kirjaamaan niin kuin erikseen niin kuin avopuolen yksikössä ja tietyllä sovitulla merkintätavalla. Eli näin ollen tiedot siirtyvät sitten osana sitten tuonne avohilmon tiedon siirrossa eteenpäin THL:lle. Samoin tämä sosiaalipuolella, niin siellähän on se tilanne, että kun se on sosiaalipuolen rekisteriä, niin tavallaan se tietohan olisi ihan varmaan sovittavissakin, että se tieto siirtyisi THL:lle, mutta tietysti kun se on sosiaalipuolta, niin se pitäisi olla kirjattuna terveydenhuollon puolelle ja avohilmon puolelle, eli he toimivat ihan samalla lailla, eli annetun ohjeistuksen mukaan. Ja nythän tässä oli vasta, viime viikollahan oli tämä rokotusrekisteristä tätä palaveria, ja siinähän todella nyt toivottiin kovasti ja vahvasti sitä, että ne rokotukset pitäisi saada kulkeutumaan eteenpäin. Ja että nyt esimerkiksi meidän puolella ohjelmistoon on tulossa tuohon vuodenvaihteessa muutoksia tavallaan vielä, että yritetään terästää tätä kirjaamista ja myöskin tämä keskustelu, niin kuin toitte esille, että osana hoitojaksoa, että kun se tieto olisi kirjattu, että se saataisiin sinne. Ja nyt jos tulee tämä hoitojaksojen tietoon siirtokin kerran kuukaudessa, niin sehän olisi aika lailla reaaliaikaisesti myös sitten THL:llä käytettävissä, jos se tuohon ympättäisi yhteen. Että varmaan tuossa kannattaisi teidänkin olla yhteydessä ohjelman toimittajiin, että miten tämä tiedon siirtäminen olisi mahdollista. Olisiko rokotuksista vielä? Et me selvitetään tätä asiaa edelleen ja toivottavasti tämä tieto saataisiin myös ilmoa. Sitten on kysymys, miksi tiedonkeruu on jatkossa kerran kuukaudessa? Tosiaan tätä ajantasaistamista on pyydetty meiltä paljon. Nythän on se tilanne ollut aiemmin, että kun se pakollinen päivämäärä tietojen toimittamiselle THL on ollut se maaliskuun viimeinen päivä, niin käytännössä me ollaan saatu tietoja vielä pitkin vuotta ja vielä syksylläkin sitten otettu joitakin aineistoja vastaan ja mahdollisesti korjailtukin niitä. Ja voi olla, että ei edes vuoden loppuunkaan mennessä ole ihan kaikkea saatu kuntoon. Ja nyt toivotaan, kun näitä tietoja voi toimittaa tiheämmin, että me voitaisiin tehdä myös näitä tarkistuksia useammin. Eli että ei synny sitä tilannetta, että sitten syksyllä, kun näitä aletaan julkistaa, niin siellä vielä sitten joidenkin sairaaloiden kanssa selvitellään puutteita, vaan että voitaisiin jo paljon aikaisemmin puuttua niihin mahdollisiin virheisiin ja puuttuviin tietoja, joita aineistossa havaitaan. Mä kysyisin vain just näistä kerran kuussa tapahtuvasta, kun me ollaan tehty itse organisaatiosta tietojen tarkastuksia, katsotaan puuttuvia diagnoosia, että me ollaan noin kolmesti vuodessa lähetetään tällaiset listat vuodeosastoyksikköihin, niin sitten jos pitäisi niinku kerran kuukaudessa, niin se kyllä siinä mä en oikein usko, että me pystyttäisiin sellaisella tahdilla tarkistamaan myös niitä tietoja. Ja sitten, niin jos me lähetettäisiin teille tiedot niin kerran kuussa, niin kuin teillä on järjestetty sit se, että ne korjatut tiedot tulee siihen päälle. Toimiiko tämä sitten tämä yksikkötunnus, mikä teillä oli siinä, tai hoitojakson kirjaustunnusta siinä jotenkin, että ne menee aina korjautuneena päällekkäin vai? Joo, juuri näin. Eli se hoitojaksotunniste on juuri tässä suhteessa tärkeä, eli jos niitä tietoja korjataan jälkeenpäin, niin me voidaan sen hoitojaksotunnisten avulla korjata yksittäisiä rivejä, täydentää tai korjata. Ja sen takia se on niin tärkeä se hoitojakso tunnista. Ja jos se hoitojakso tunniste puuttuu, niin silloin kumulatiivisesti vuoden alusta toimitetaan ja silloin ne päivittyy aina vuoden alusta, mutta se ei ole toivottava käytäntö. Että varmaan Sakari siitä sitten iltapäivällä puhuu enempi. Vielä noista määrää useammin kuin kerran vuodessa toimitettavista tiedoista, niin meillähän on yksi strateginen tavoite THL:ssä, että tämmöistä erillistiedonkeruista pyritään luopumaan. Eli meillähän on nyt tämä erikoissairaanhoidon hoitoon pääsyn seuranta, jota me tehdään 3 kertaa vuodessa lähettämällä teille se erilliskysely. Ja tavoitteena on, että me saataisiin tämä
hoitotakuu osaksi ilmotiedon keruuta sillä tavalla, että siihen tulisi nämä hoitoa odottavat mukaan. Ja eihän se riitä meille, että me saadaan, niin kuin meille tulee nyt vielä 2015 tietoja, niin tuskin Valvira hyväksyy, jos me toimitetaan niin kuin vuosi sen edellisen toimintavuoden päättymisen jälkeen niin kuin hoitoon pääsytiedot, ja he valvoo niin kuin 2 vuotta vanhaa tietoa. Eli senkin takia tämä on tärkeää. Ja nythän me ollaan uudistamassa myös syöpätautien hoitoon pääsyä. Mä vähän iltapäivällä puhun siitä enempi. Niin jos ruvetaan ja kun ruvetaan seuraamaan syöpätautien hoitoon pääsyä, ja se perustuu nimenomaan ilmotietoihin, niin senkin takia me tarvitaan sitä useammin. Ja siksi mä oon tosi pettynyt nyt tähän tiedolta tulleeseen viestiin, että tähän ei ole tulossa nyt muutoksia, että toivotaan, että kenttä lähettää vuonna 17 vielä niin kuin koko vuoden tiedot ja 16 tiedot, niin tämä siirtää nyt meidän sitäkin seurantaa jonkun verran. Joo, saisiko mikrofoni? Siellä on, joo, no jos otetaan täältä ensin, kun mikrofonia. Olen näihin muihin järjestelmätoimittajien yhteydessä, koska kyllä mä ymmärtäisin, että CGI:lläkin on tullut vähän yllätyksenä nämä hilmomuutokset, että ei meillä ainakaan tullut mitään tietoja, että miten ne on toteutettu sinne, niin kuinka aktiivisesti pommitatte heitä näistä muutoksista ja hyvissä ajoin, kun teette sen myös? Että. Joo, me suunnitellaan sellaista, että me järjestettäisiin jotain kokoontumisia näiden yksittäisten tietojen toimittajien kanssa alkuvuodesta. Eli tarkoitus on, että me pidetään sitten yhteyttä ja toivottavasti voitaisiin näitä teknisiä ongelmia sitten ratkaista. Eli me kutsutaan nämä nämä järjestelmätoimittajat pidetään todennäköisesti jokaisen järjestelmätoimittajan kanssa erillispalaveri, ja se on, että me kutsutaan ja ollaan yhteydessä, ja meillä on niin kuin tämä tekninen asiantuntemus tietysti meidän talossa on se, joka on niin kuin tässä sitten enempi asiantuntijoita kuin me substanssipuolen ja Jutan kanssa, että yhdessä meidän IT-porukan kanssa pidetään nämä kokoukset. Joo, sitten. Niin tästä, että kun tämä nyt muuttuu niin, että joka kuukauden 15. päivä tehtäisiin ne edellisen kuukauden raportit, niin miten se toimii käytännössä? Tehdäänkö ne potilaslaskennan kautta vai tuleeko sinne joku ohjelmaan joku sisäinen muutos, että se itse niin kuin huomioi se kone sen, niin kuin sen ajanjakson, sen hoitoajanjakson, eli esimerkiksi vaikka lokakuu, ensimmäinen päivä vai viimeinen päivä vai millain? Ja sitten tämä, että yhäkö vuoden vaihteessa tehdään se potilaslaskenta niin kuin sillä hetkellä paikalla olevista potilaista. Joo. Nyt siis kun on tämmöinen keskeneräinen jakso, tai siis hoitojaksojen, siis se, että onko hoitojakso päättynyt tai jatkuuko se edelleen, niin tähän eritellään I-lajin kautta. Eli I-laji 1 on päättynyt hoitojakso ja I-laji 2 on tällainen hoitojakso, joka on vielä kesken. Ja tähän on tehty aina vuodenvaihteessahan on keskeneräisiä hoitojaksoja, jolloin sitten nämä hoitojaksot, jotka ovat vielä keskeneräisiä, niin ne on ilmoitettu tämän I-laji 2 kautta. Eli se on niin kuin tämä niin sanottu potilaslaskenta. Me ollaan vähän mietitty sitä, että pitäisikö siitä potilaslaskentatermistä kokonaan luopua, koska tavallaan siinä on niin kuin kyse vain siitä, että ne tiedot, että pystytään erittelemään se, että oliko se hoitojakso kesken vai ei. Että sinänsähän nämä kaikki ilmotiedot on aivan samoja näistä päättyneistä hoitojaksoista ja vielä keskeneräisistä hoitojaksoista. Että sinänsähän tämä potilaslaskentatermi on vähän ikään kuin turha. Ja nyt tämä sama voidaan sitten tehdä myös näiden. Kommentoin vielä, että sen merkityshän tietysti pitkäaikaishoidossa ja tuolla perusterveydenhuollon terveyskeskussairaaloissa, jossa on pitkäaikaispotilaita ja jonkin verran psykiatrisessakin merkitystä, että vuodenvaihteessa me tiedetään oikeasti myös, että kuinka paljon siellä on
on sisällä. Mä ymmärrän, että tämä kysymys on nyt varsinkin siellä terveyskeskuksen vuodeosastolla, jossa on paljon pitkäaikaispotilaita, niin kerran kuukaudessa tieto. Että tätä täytyy ehkä vielä pohtia, että tämän merkitys on äärimmäisen tärkeä siellä erikoissairaanhoidossa, jossa on hyvin lyhyitä hoitojaksoja ja akuuttihoidossa. Mutta sitten kun mennään sinne perusterveydenhuollon pitkäaikaishoitoon, että onko se kerran kuukaudessa, niin kuin, miten tärkeää se on. Me ei ole tästä paljon tästä vielä keskusteltukaan. Jutta, täällä on sitä kysymys vielä. Joo. Tai itse asiassa vastaus. Elikkä C-Gate on toimittamassa Uranukseen näitä kaikkia muutoksia, mitä tässä on olemassa. Eli asiat on määritelty ja ne on prosessissa. Osa, mitä te kesällä ilmoititte sen koodistopalvelun kautta, niin niitä on jo osa jo sovelluksessa valmiina toimitettu. Ja sitten on, mitä voi pelkkien koodistomuutosten kautta toimittaa, niin osa on toimitettu viime viikolla ja osa on tulossa vielä tämän vuoden lopulla. Eli kyllä näitä on hyvissä ajoin tehty ja niin äkkiä tehdään kuvaan teiltä tietoa saa. Kyseessä oli Pegasus. Ja minä vastasin Uranuksesta. Joo, vielä kysymyksiä, kommentteja. Kysyn vielä siitä 2018 vuoden osalta koskien 2017. Raportoidaanko ainoastaan kerran kuukaudessa tiedot vai tuleeko myös koko vuoden aineisto kerran toimitettavaksi? Eli onko 2018 28.2. 17 aineiston lähetys? Nyt jos sitä aineistoa ei ole toimitettu kuukausittain, niin sitten se koko aineisto pitää toimittaa sinne helmikuun loppuun mennessä. No sitten jatkokysymys. Hiukan itse epäilen, että 2017 aineisto olisi täysin valmiina kirjattuna järjestelmään 13.1.2018 mennessä. 13 päivää on aika lyhyt aika siihen, että kaikki tiedot olisi kasassa. Joo, siis se on oikeastaan helmikuun 15. päivään mennessä, eli se seuraavan kuukauden 15. päivään mennessä. Joo, tässä on varmaan jonkinlainen tämmöinen sisäänajovaihe, että en usko, että tämä nyt ihan heti lähtee pyörimään juuri tällä tavalla, että kaikilta sitten saataisiin aina kuukausittain näitä aineistoja, mutta kyllä meidän kuitenkin täytyy nyt tätä tavoitella ja pyritään sitten tätä kehittämään sen mukaan, mitä pystytään. Et nythän tässä tulee semmoinen päällekkäinen vaihe, että nämä vuoden 2016 tiedot tulevat vielä niin kuin kokonaisena aineistona sinne vuoden 2017 alkuun mennessä, mutta sitten näitä vuoden 2017 tietoja voi alkaa tulla jo niin kuin kuukausittain. Mutta tämä on kyllä pyritty miettimään täällä, että tämä pystytään täällä hallitsemaan. Tähän vielä jotain. Jos ei, niin mennään sitten seuraavaan kysymykseen. Seuraava kysymys koskee sarjahoitoa. Ja täällä toivotaan sarjahoidon kansallista määrittelyä tarkemmin. Todetaan kyllä, että tämä ei ole pelkästään Hilma-asia, vaan vaikuttaa muihinkin THL-raportteihin. Ja sitten virallisen tekstin mukaan annettu yleisohje sarjahoidosta, mutta tarkennukset jätetty sairaanhoitopiirien vastuulla. Eli tästä ei siis voi saada mitään yhtenäistä ja vertailtavaa tietoa esimerkiksi palvelualan kohdalla, jos jokainen määrittelee sarjahoidon eri tavalla. Se voi olla sarjassa annettavaa hierontahoitoa tai lääkitystä. Ja sitten täällä on esimerkkejä. Lisäksi sarjahoidon aikamäärittely on hyvin laaja. Sarjahoito annetaan Kuntaliiton sivulta otettu lainaus sarjahoidon määrittely. Ja sitten täällä on tämä Kuntaliiton määrittely. Tosiaan näitä sarjahoidon määrittelyjähän on erilaisia. Että tämä sarjahoito ei esimerkiksi asiakasmaksuasetuksessa on kovin selkeä. Ja sitten niin kuin tässäkin kysymyksessä mainitaan, on Kuntaliitto itse määritellyt tätä.
Ja joitakin muitakin määritelmiä on tästä nähnyt. Tämähän on nyt silleen, että tämä ei itse asiassa koske Hilmoa, eli me ei Hilmossa tätä sarjahoitoa edes kysytä, vaan Hilmossa käynti on käynti. Et jos esimerkiksi käy vaikkapa jossakin sellaisessa hoidossa, jossa asiakasmaksulain mukaan kyseessä on sarjahoito, niin tätä ei Hilmoon tarvitse ilmoittaa, vaan kyse on käynnistä. Et jos on vaikkapa jokin fysioterapia, joka toteutetaan vaikka 10 kerran sarjahoitona, niin silloin tästä tulee 10 käyntiä. Eli siinä mielessä Hilmon osalta ei tästä nyt tarvitse välittää, vaan tärkeintä se on se, että nämä käynnit ilmoitetaan aina yksittäisinä käynteinä. Mutta tietysti muuten tätä kysytään jostain syystä paljon, että vaikka tämä ei ole sinänsä niinku tämmöinen Hilmo-asia ollenkaan, niin näitä kysymyksiä tulee meille usein ja eri keskusteluissa nousee esiin. Ja tämä on ilmeisesti sellainen asia, joka pitäisi meidän tässä jotenkin meidän valtakunnassa jollain tasolla määritellä tarkasti. Itse näkisin, että tämä on varmaan semmoinen, mistä pitäisi olla sosiaali- ja terveysministeriön yhteydessä, että tämä ei ole selkeä. Ja tässä on vielä sellainen asia huomattava, että nyt tämä asiakasmaksulain ajatus siitä, että mikä on sarjahoitoa, voi sitten taas poiketa siitä, että miten tämä nähdään IT-teknisesti, että IT-puolella olen kuullut myös sellaisista käytännöistä, että sarjahoidoksi on määritelty myös sellaiset käynnit, joissa se käynti varataan ikään kuin etukäteen, eli se sama käynti toistuu, ja tällöinhän me ollaan jo ihan eri tilanteessa kuin mistä taas sitten asiakasmaksulainsäädäntö puhuu. Eli tämä pitäisi jotenkin tosiaan määritellä meillä tarkemmin, mutta näkisin, että tämä ei nyt ole ihan tällainen Hilmo-kysymys, vaan meidän lainsäätäjät, valtakunnan päättäjät pitäisi tämä määritelmä jotenkin tarkemmin laatia. Olisiko tästä sarjahoidosta jotakin? Jos ei, katsotaan täältä seuraava. Sitten täällä on lainsäädäntökysymys. Päivi Mäkelä-Bengs luennoi Itä-Suomen yliopistolla taanoin, että on tulossa lakiuudistus, joka toteutuessaan mahdollistaisi THL:n poimia tietoja suoraan organisaatioiden tietokannoista. Onko tämä edennyt vai onko asia mahdollisesti ymmärretty väärin? Nyt en tarkkaan tiedä, mistä tässä oikeastaan on kyse. Siis se, mitä me olemme paljon selvittäneet, on miten näitä Hilmo-tietoja olisi mahdollista saada Kanta-palveluista. Tämä saattaa nyt olla ehkä eri asia, josta Päivi Mäkelä-Bengs on puhunut. Tuolla Kanta-palveluissahan on osittain samoja tietoja kuin Hilmossa. Mutta me ollaan tehty tämmöinen selvitys, jossa me ollaan verrattu näitä THL:n eri rekistereitä Kanta-palveluihin. Ja näitä yhteneviä tietoja on yllättävän vähän. Nyt Hilmon tapauksessa siellä oli noin 30% tiedoista oli samoja, ja ne tiedot, jotka olivat samoja, olivat lähinnä diagnoosi- ja toimenpidetietoja. Ja valtaosin nämä tiedot poikkesivat toisistaan. Et esimerkiksi Kannasta puuttuu kaikki tällainen niin sanottu taloudellishallinnollinen tieto, esimerkiksi jonotiedot ja tällaiset rivikustannustiedot, joita Hilmoon on yritetty kovasti viime vuosina saada. Eli jos tavoitellaan sitä, että näitä Hilmo-tietoja pystyttäisiin joku kaunis päivä joskus tulevaisuudessa poimimaan Kannasta, niin tässä on meillä vielä aika paljon töitä, enkä usko, että se nyt ainakaan vielä lähivuosina
toteutuu. Mutta voi toki joskus vuosien kuluttua olla mahdollista. Vähän samanlainen tilanne oli myös muiden rekistereiden kohdalla, että aika pettyneitä oltiin siihen, että miten vähän sieltä kannasta olisi poimittavissa. Yksittäisiä poikkeuksia oli esimerkiksi hammasimplantit näyttäisivät olevan aika kattavasti kannan puolella, että se voisi olla semmoinen osa-alue, josta ehkä tulevaisuudessa sitten kannan puolelta todennäköisemmin saataisiin tietoja. Nyt en tiedä, oliko tämä juuri se, mistä Päivi Mäkelä-Pengs puhui. Sitten on kuullut tällaisista, että mahdollisesti joku kytkös olisi joihinkin tietoaltaisiin, mutta täytyy sanoa, että tämä menee jo vähän mun asiantuntemuksen ulkopuolelle, että en osaa sanoa, että mistä voisi olla kyse. Et totta kai kaikki sellaiset ratkaisut, jotka helpottaisivat näiden ilmapoimintojen tekemistä, niin on tietysti tervetullutta pohtia niitä ja miettiä, että miten me näitä asioita voitaisiin toisella tavalla tehdä ja vältyttäisiin esimerkiksi siltä, että mahdollisesti nämä tehtävät poiminnat vaihtelisivat sairaanhoitopiireittäin tai sairaaloittain ja silloin ainakin vältettäisiin osa tästä keskustelusta, joka liittyy nimenomaan niin kuin näihin poiminnoista johtuviin ongelmiin ja mahdollisiin tiedon laadun ongelmiin. En tiedä, tuliko tässä mahdollisesti se vastaus tähän kysymykseen. Tietysti se olisi hyvä, jos me esimerkiksi THL:ssä jotenkin voitaisiin näitä poimintoja tehdä itse, koska silloin me pystyttäisiin ainakin ehkä samalla tavalla tekemään ne aina, että ei olisi useita eri toimijoita ja nämä poiminnat mahdollisesti olisi tehty silloin eri tavalla. Voidaan sitten varmaan siirtyä tuohon seuraavaan kysymykseen. Tässä tämmöinen vähän suppeampi, kuka on silloin lähettäjä, kun tulee suoraan osastolle Doktagonin lähettämänä? Eli tämä Doktagonhan on käsittääkseni yksityinen firma, eli siellä lähetteen antajaluokituksessa pitäisi olla tällainen tieto, että se on yksityinen lähettäjä. Katsotaan yksityinen avoterveydenhuolto. Eli Hilmossa on tämä lähetteenantajaluokitus, jossa luokka 7 on yksityinen avoterveydenhuolto. Tähän kommentti. Joo. Eli noista tapaturmien kirjaamisista sinne diagnoosikohtiin, niin mihin tulee S-alkuinen diagnoosikoodi, mihin tulee W-alkuinen ja mihin se Y-alkuinen koodi? Joo, nyt kuuluu. Joo. Eli se on S-alkuinen tulee siis päädiagnoosiksi, joka on siis esimerkiksi vaikka joku murtuma. Jos se on siis se syy, jonka vuoksi potilasta hoidettiin ensisijaisesti. Ja Y on ulkoinen syy. Ja B, hetkinen, täytyy palautella mieleen, hetkinen, tämä. Eikö se ole tapahtumatyyppi?
täällä on esimerkki. Joo. Joo. Esimerkiksi kaksois-V voi olla kaatuminen, joka on ulkoinen syy, ja sitten tapaturma. Siellä on ne tietyt Y-koodit, on siis niitä, jotka on ilmaisee tapaturmapaikkaa, ei kaikki. Et siellä voi olla vaikka Y94 kotona, niin silloin se tulee sivudiagnoosiksi. Eli ulkoinen syy ja tapaturmapaikka ovat sivudiagnoosia. Mutta mitä sitten, kun siinä pitää olla se, niin siis se on tummennettuna toi päädiagnoosi, toi S-alkunen. Eli sekö tulee nyt siihen sitten niin kuin se syykoodi? Kun mun mielestä siinä on semmoinen kohta kuin syykoodi. Eli se on se, se on se diagnoosi, minkä takia se potilas on tullut hoitoon. Eli onko se tämä kohta, tämä päädiagnoosi nyt sitten, mihin se S-koodi tulee? Joo, siis oletetaan, että potilaalla on vaikka murtuma ja ja se on se ainoa syy, jonka vuoksi hoidetaan, niin silloin se tulee päädiagnoosiksi. Ja sitten nämä muut lisämääritykset tulee sivudiagnooseiksi, eli Y ja kaksois-V tulee sivudiagnooseiksi. Mutta voiko niihin muihin diagnoosikenttiin sitten laittaa, esimerkiksi jos on vaikka verenpainetauti tai näitä? Joo. Joo, hyvä. Niitä voi laittaa sitten sivudiagnooseiksi, jos ne ei ollut se ensisijainen syy. Kyllä, joo. Täällä olisi toinen kysymys. Joo. Mulla itse asiassa tuohon edelliseen, eli kun meillä nyt jonkun verran tulee tuolta yksityiseltä puolelta, esimerkiksi Pulssista, Pulssin sairaalasta toimenpiteen jälkeen me ollaan hoito-osasto, tai niin kuin siis akuuttikuntoutusosasto, eli TK-vuodeosasto ollaan. Niin mikä on se koodi silloin? Onko se vain pelkkä sairaala? Siellähän ei ole mitään siitä ei pysty niin kuin mitenkään sinne laittamaan erikseen, että se olisi joku yksityinen puoli. Anteeksi, tarkoitatko nyt siis esimerkiksi sitä koodia mistä, että kun on esimerkiksi sairaala tai terveyskeskus, niin siitähän ei löydy semmoista niin kuin yksityistä. Sehän ei lajittele mitenkään siinä kohdassa. Mä en muista ulkoa, niin en näe niitä kohtia mistään, mutta... Eli mistä tuli esimerkiksi? Niin. Joo. Siellä on se Hilmon oma luokituksensa, eli mistä tuli. Anteeksi, Pirjolla on varmaan se esillä se luokitus siitä, niin tarkistetaan. Ja kyse on siis siitä, että on yksityinen sairaala ihan. Yksityinen sairaala. Joo. Niin näetkö mahdollisesti? Satu, anteeksi, mulla loppui tuosta koneesta virta, niin saatko sen kysymyslista jotenkin esille tuohon? Joo. Ne kysymys. Niin ja meillä on siis käytössä Pegasus. Joo. Siinä on loppunut virta. Kato. Joo, joo. Niin, oliks ne tuossa? Joo, joo, joo. Ja nyt kun koko ajan tämä lisääntyy, koska saa tulla niin kuin vapaasti koko sairaanhoitopiirin alueelta, niin siinä ei ole niin kuin mitään. Jos vaatii perusterveydenhuollon paikan, niin meillä on tietyt, mitkä saa tulla, niin se lisääntyy ja lisääntyy koko ajan. Joo. Tämä on, kun sä puhut nyt just tästä, mistä tuli aikaisempi hoitopaikka. Eli tuleeko hän silloin Pulssista, mä en ihan tarkkaan tiedä, onko se niin kuin laitoshoitoa vai onko se poliklinikka? Hän on ollut oikein osastolla siellä ja hän on tehty toimenpide siellä Pulssissa. No silloin se on sairaala. Niin, siellä ei ole erikseen mitään, siellä ei niin kuin tehtäviä seuraa millään tavalla, että tuleeko yksityispuolelta, se tulee ylipäätään sairaalasta. Se on tässä, me ollaan keskusteltu tästä just, että mistä tuli, että, ja myöskin siitä lähettävästä tahosta, että kun se olisi hyvä, jos olisi että me saataisiin niin kuin koodilla, eli meillä olisi THL-OIDI-koodi, jolloin näkisi, kun se olisi, jos se olisi niin hierarkinen se OIDI-koodisto, että siellä olisi, kun nythän siellä me saadaan niin kuin ylintaso, vaikka sairaanhoitopiireistä me saadaan HUS ja sen jälkeen me saadaan poliklinikat ja osastot. Mutta jos siinä olisi enempi hierarkisuutta, että sieltä saisi vaikka
ehkä tuossa, en tiedä onko Pulssissa sairaalakokonaisuudessa ja THL-oidikoodistossa ja sitten menisi alatasolle, niin silloinhan me tiedettäisiin, kun sieltä tulee se ylätason koodi, niin meillä on, olisi näpytelty, että me nähtäisiin, että mikä se, onko se yksityinen vai mikä. Ja meillä on olemassa itse asiassa nyt semmoinen niin sanottu soppa-projekti, jossa katsotaan nyt näitä koodistoja täällä THL:n sisällä, eli on nämä Topia, THL-OIDI-koodit ja muut, että yritetään päästä jonkinnäköiseen yhteisymmärrykseen nyt näiden koodien käytöstä, koska tämä Topinkin ylläpitäminen on tosi iso hanke meille. Nyt kun tämä privaattikin vielä laajenee ja tehdään näitä osakeyhtiöitä ja niin poispäin, myös julkisen puolen ei-kiireellisestä hoidosta mahdollisesti jatkossa. Niin. Selvä. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Sitten on ensikäynteinä soittoaikoja hoitajalle. Pitääkö paikkansa, että varattuja soittoaikoja hoitajalle ei enää pidetä käyntinä? No, nämä ei ole aikaisemmin ollut varsinaisia käyntejä. Eli Hilmon on lähetetty tiedot ainoastaan tällaisista varsinaisista hoitopuheluista, jotka on lääkärille. Nyt me pyritään tämä jatkossa muuttamaan, koska tässä on tullut aika paljon palautetta siitä, että näitä hoitajapuheluita pitäisi myös kirjata, samoin hoitajien laatimia hoitokirjeitä. Ja nythän siellä on Hilmossa mahdollista eritellä se, että oliko käynti lääkärille vai jollekin toiselle ammattihenkilölle. Ja sitten kun jatkossa nyt laajennetaan tätä palvelualaluokitusta siten, että me otetaan sinne myös näitä etäasioinnin tapoja paremmin huomioon, niin silloin tällaiset soitotkin voidaan periaatteessa ottaa huomioon. Eli nyt kun siellä on se palvelualaluokitus, joka siis kertoo, että oliko kyse avohoidosta vai vuodeosastohoidosta, niin siellä on joitakin muitakin yksittäisiä luokkia lisäksi, niin sitä on tarkoitus jatkaa, laajentaa jatkossa siten, että sinne tulee tällaiset etäasiointia kuvaavat luokat. Ja näillä näkymin ne kaksi etäasiointia kuvaavaa luokkaa tulevat olemaan reaaliaikainen etäasiointi ja ei-reaaliaikainen etäasiointi. Tällöin siis tämmöiset hoitokirjeet tulisivat siihen ei-reaaliaikaiseen etäasiointiin ja puhelut reaaliaikaiseen etäasiointiin. Meidän täytyy sitä luokitusta vielä muilta osin miettiä, että miten se laaditaan ja mahdollisuuksien mukaan myös yhtenäistä avohilmon kanssa. Siinä on vielä paljon ajatustyötä, mutta kun se saadaan kuntoon, niin sitten toivottavasti tämäkin ongelma ratkeaa. Eli toivotaan, että saataisiin jo seuraavaan oppaaseen sitten selkeä ohje, että miten näiden hoitokirjeiden ja puheluiden kanssa menetellään. Ja se ammattiluokitus tieto, sitähän kysytään nyt tällä hetkellä kahdella eri tavalla, on käynnin toteuttaja ja käynnin vastaanottaja, ja näistä toinen on sellainen yksinkertainen yksi ja kaksi luokitus, jossa se ensimmäinen luokka ilmaisee, oliko käynti lääkärille, ja toinen, oliko jollekin toiselle ammattihenkilölle. Ja sitten kysytään myös tietoa Valviran käyttämällä ammattioikeusluokituksella, jossa on reilu 100 luokkaa. Siellä on muun muassa laillistettu lääkäri, laillistettu fysioterapeutti ja niin edelleen.
Mutta tästä on nyt tullut palautetta, että tätä luokitusta on kuulemma vaikea käyttää kentällä tai muuttaa niitä sairaaloiden omia ammattiluokituksia juuri täksi Valviran luokitukseksi. Eli tämäkin on sellainen asia, mitä meidän täytyy jatkossa nyt miettiä, että miten me tämä ammattiluokitus ohjeistetaan. Joka tapauksessa toivottavaa on tällä hetkellä, että pystyisitte ainakin toimittamaan ammattiryhmää koskevan tiedon tällä yksinkertaisella 1-2 luokituksella. Siitäkin on jo paljon hyötyä, että tiedetään, että oliko käynti lääkärille vai jollekin toiselle ammattihenkilölle. Olisiko tähän kysymyksiä tai kommentteja? Sitten on tämä, millaisia ratkaisuja on ollut ja tulossa ostopalvelutietojen ja palveluseteleiden käytön tietojen tuottamisessa. Tästä puhuttiin aika paljon, eli me halutaan tieto siitä, että käytettiinkö palveluseteliä vai ei, vai oliko potilaan saama palvelu ostopalveluna tuotettu vai ei, ja sitten on se palvelusetelin antaja tai ostopalvelun hankkijan TOPI-koodi ja SoteVoit-koodi. Ja nyt tietysti toivotaan, että tieto saataisiin mahdollisimman kattavasti jatkossa. Tässä varmaan on erilaisia ratkaisuja, miten tämä tieto sitten pystytään liittämään. Jutta, tässä on tietysti tämä yksityinen puoli on keskeinen, ja mehän ollaan joitakin palaveria pidetty yksityisten kanssa, ja se mikä meiltä puuttuu vielä tällä hetkellä, että mehän ei kerätä privaattipuolelta käyntitiedoista vielä hilmoja. Me kerätään päiväkirurgiasta ja privaattipuolen vuodeosastohoitopalveluista ja asumispalveluista. Eli siinä on semmoinen katvealue, että jos te ostatte jotain, joka tehdään privaattipuolilla käynteinä, niin se ei tällä hetkellä tule. Ja sitten joskus meihin otetaan yhteyttä, että onko jokin siellä privaattipuolella, että mikä se päiväkirurgian määritelmä, että mikä on niin kuin varsinainen käynti ja mikä on sitten päiväkirurgia, niin se on myös semmoinen vähän niin kuin veteen piirretty viiva, että siitäkin me ollaan käyty keskusteluja. Mutta sitten tämä hoitotakuuhomma, minkä Lea otti esille, että se on sitten mikä meidän pitää pohtia vielä niiden jonojen näkökulmasta. Sitten seuraavana voitaisiinko käydä kohta kohdalta läpi nämä Hilmon ensimmäisen sivun kirjaamiset. Hilmo on paljon muuttunut 7 vuoden aikana ja ohjeistusta ei ole tullut. Nyt kyse on varmaan siitä Hilmo-oppaan tiivistelmästä, joka on siellä Hilmo-oppaan ihan alussa, olettaisin näin, vai mistä mahtaa olla kyse? Joo. Eli siis Pegasuksessa on Hilmon ensimmäinen sivu. Niin, eli Pegasuksessa on se Hilmon ensimmäinen sivu, kun potilas uloskirjataan, niin joo. Siinä kohtaa on itsellä, siinä on tullut tosi paljon uusia kohtia siitä noin 6-7 vuotta taaksepäin, niin mä oon itse tipahtanut niin paljon kärryiltä, että niin kun kiinnostaa tietää, että mitä tietoja niin kun tänne halutaan. Että kun mulle on aikanaan ohjeistettu, että ne tummennetut kohdat on niitä pakosta täytettäviä kohtia. Eli niin kuin, että jos tulee sairaalasta osastolle, niin se jatkohoito, tai siis se saapumispaikan tarkennin koodi, esimerkiksi Valkeakosken sairaala tai Tampereen yliopistollinen sairaala, nämä, plus sitten ne kaikki muut, mitä siinä on, ne kiireellisen hoidon nämä periaatteet tai kriteerit, mitä siinä, että mitä kaikkea niin kuin siinä kuuluisi täyttää. No, itse en tunne tätä Pegasuksen ensimmäistä sivua, että en sillä tavalla tiedä, että siellä Hilmo-oppaassahan on semmoinen koostetaulukko, josta ilmenee, että mitkä tiedot on pakollisia ja ei.
Eli siellä on alleviivattu ja muistaakseni tummennettukin ne kohdat, jotka ovat pakollisia. Yleisesti ottaen niin me ollaan pyritty siihen, että mitään tämmöisiä vapaaehtoisia tietoja ei olisi, mutta näitä joudutaan syystä tai toisesta aina välillä sitten kuitenkin käyttämään, että jotain asiaa ei saada heti ajettua sisään, vaikka haluttaisiin. Mutta se Hilmo-oppaan se koostetaulukko siellä aika keskellä opasta on sellainen, josta nämä pakolliset ja vapaaehtoiset tiedot ilmenee. Tuossa, kun tämä meidän ongelmahan on se, että me ei nähdä, kun meille toimitetaan tietoa monesta eri järjestelmästä ja me ei oikeasti tiedetä, että mikä on niin kuin EFFICAn joku eka sivu, mikä on Uranuksen, mikä on tulevan EPICin ja Mediatrin. Eli me ei joskus hirveän vaikea ymmärtää jopa niitä kysymyksiä, niin kuin tätäkin ensimmäistä sivua. Ja tietysti nyt, kun me joudutaan kutsumaan kokoon näitä toimittajatahoja, kun me tätä kerran kuukaudessa tulevaa viestiä, niin me ehkä sitten siinä yhteydessä voidaan näistä keskustella. Että joskus meillä on ollut joskus EFFICAn pääkäyttäjien kanssa jotain palaveria, on ollut myöskin CGI:n ja Uranuksen kanssa, että tämä varmaan, Pegasus on CGI:n tuote, eikö olekin? Niin. Aivan, niin se on sitten jotenkin, jos me siihen voidaan jotakin ympätä, että me nähtäisiin, että minkälaisia poimintoja siellä on tällä hetkellä, koska se vaikuttaa sitten näihin meidän tietotuotantoon, että mitä siellä on. Ja mä pelkään, että siellä on todella vanhojakin poimintaohjelmia ja voi olla jotain Hilmo 2007 ohjeistuksen mukaisiakin. Joskus tulee EFFICA-sairaaloista hyvin vanhalla poiminnalla. No sitten se on tämä tapaturmadiagnoosin kirjaaminen, eli tätä nyt käsiteltiin jo, eli S-koodi siis päädiagnoosiksi. Sellaista keskustelua on ollut muualla, että miten kirjataan tällaiset jälkikontrollit, eli se on joku Z, joku koodi, joku numerosarja, joka ilmaisee sen, että kyseessä on tämmöinen jälkitarkastus. Ja siinä siis se ohje on sellainen, että se, jos potilas tulee esimerkiksi vaikkapa 3 viikon kuluttua murtumakontrolliin, niin päädiagnoosiksi laitetaan tämä murtuman S-diagnoosi ja sitten sivudiagnoosiksi se Z-koodi, joka ilmaisee jälkitarkastusta. Eli siellä on vielä näiden aiemmin mainittujen kaksois V ja Y-koodien lisäksi on siis vielä tällainen Z-koodi, jolla voi ilmaista jälkitarkastuksen. Sitten tämä toimenpide, vain toimenpiteen tehnyt palveluntuottaja ilmoittaa kyseisen toimenpiteen hoitoilmoitusrekisteriin. Eli tätä kysymystä sivuttiin tuossa, kun puhuttiin tästä palvelusetelistä. Eli tosiaan lähtökohtaisesti se tuottaja, joka hoitaa potilasta, ilmoittaa siis nämä ilmotiedot. Että me ajatellaan, että tämä on se parempi tapa kuitenkin varmistaa se tietojen laatu. Liittyy, kun tuossa lukee, että toimenpide, että tämmöisiä, tätähän on kysytty, että jos potilas tulee kontrollikäynnille, eli hänet on vaikka leikattu jossakin sairaalassa ja hän tulee kontrollikäynnille, niin jotkut ovat laittaneet sen kontrollikäynnin yhteyteen toimenpiteen. Eikö Tuija ollut, että jotain ohitusleikkauksiakin oli jossakin sairaalassa, missä olettaa, että ei tehdä ohitusleikkauksia, että sen verran vaativia toimenpiteitä. Etkö sä kertonut jotain tämän tyyppiä? Niin joka tapauksessa se lähtökohta on se, että jos joku leikkaus tai toimenpide tehdään jossakin sairaalassa, niin se kirjataan siellä sairaalassa, missä se on tehty, eikä sitä kirjata sitten siellä jatkohoitopaikassa, koska muuten näyttää kansainvälisestikin, että meillähän tehdään ihan hirveästi leikkauksia ja toimenpiteitä
Eli se jatko, silloin kun mennään kontrollitarkastukseen tai jatkohoitoon, niin se ei enää kirjaa sitä leikkausta, joka on tehty siellä edellisessä paikassa. Joo. Kyllä. Ja siis toteutunut toimenpide kirjataan, eli tämä on se ideologia tässä. Ja tosiaan kun se on tehty kerran, niin kirjataan myös kerran. Onko tämä seuraava kysymys vähän samantyyppinen? Joo. Eli nyt on kyse ilmeisesti siitä tässä seuraavassa kysymyksessä, että kun on organisaatio, mikä se on ja mikä on se toimenpiteen tehnyt yksikkö. Nyt tietysti kun me joudutaan näillä TOPI-rekisterin koodeilla ja Soteoid-koodeilla tässä toimimaan, niin näitä täytyy käyttää tässä. Jos kirjataan vain Lapin sairaanhoitopiiri, niin se on kyllä mielestäni liian epätarkka, että kyllä täytyisi joku tarkempi tieto siellä olla. Hilmossahan on sitten erikoisala, joka ei ehkä ihan sovi kaikilta osin nykyaikaan, mutta toisaalta siihen ei ole nyt vielä oikein keksitty parempaakaan. Mutta sitten jos sinne pystyy ilmoittamaan tämän Soteoid-koodin lisäksi myös, niin sehän tietysti tarkentaa näitä tietoja myös. Organisaatio sinänsähän on vähän hankala termi kanssa, kun ei tiedä mitä se oikein merkitsee, mutta yleensä olisi hyvä, että me pystyttäisiin näitä tietoja kirjaamaan eri tasoilla, eli tilastointiin täytyisi olla jotain muutakin kuin vain sairaanhoitopiiri, mutta toisaalta sitten taas joissakin tapauksissa sitten joku hyvin alas menevä taso on taas liian tarkka tilastointia varten, että sinne ei välttämättä tule kuin yksi tai joku muutama tapaus. Onhan meillä siellä esimerkiksi keskussairaaloilla oma koodi, yliopistosairaaloilla oma koodi ja muilla sairaaloilla. Että siellä on niitä 4-5 alkuisia ja kyllä me saadaan tuolta Lapin sairaanhoitopiiristäkin. Mehän saadaan Lapin keskussairaalan koodilla. Joo. Päivystys. Potilas tulee kotoa alueen yhteispäivystykseen, korvaa terveyskeskuspäivystyksen iltaisin, öisin ja viikonloppuisin ja sitä kautta terveyskeskuksen vuodeosastolle. Kirjataan kuin olisi tullut oman terveyskeskuspäivystyksen kautta. Millaisia ratkaisuja on ollut ja on tulossa ostopalvelutietojen ja palveluseteleiden käytön tietojen tuottamisen? Se on jo seuraava. Joo. Siis tästähän tulee yksi päivystyskäynti ja se sitten kirjataan sen akuutti lääketieteen mukaan tai sitten miten sairaalassa on näitä erikoisaloja siellä yhteispäivystyksessä. Nythän on silleen, että se akuuttilääketiede on aika paljon korvanut näitä erittelyjä eri erikoisaloille, eli sieltä ei enää saa sisätauteja ja kirurgiaa erikseen, vaan usein siellä on tämä akuuttilääketiede se erikoisala, mutta siitä sitten käytetään, jos se on se, mikä sairaalassa on käytössä. Ja sitten tietysti terveyskeskuksen vuodeosastolla alkaa hoitojakso ihan normaalisti. Eli tästä tulee kaksi tapahtumaa, päivystyskäynti ja hoitojakso terveyskeskuksen vuodeosastolla. Eli nyt aika paljon riippuu siitä, että pystytäänkö se, miten se päivystyskäynti pystytään siellä sitten erittelemään, että mikä se käytäntö on kirjata näitä. Sellaisia ongelmiahan meillä nyt on kyllä tullut esimerkiksi benchmarking-hankkeessa, Pirjo voi siitä tarkemmin kertoa, että kun me tarvittaisiin tätä erikoisalajaottelua, niin sitä ei pystytä nyt niin hyvin tekemään, koska osa käynneistä menee sinne
akuuttilääketieteen puolelle, mutta sitä sitten joudutaan siellä erikseen ratkomaan. Olisiko sinulla Pirjo tähän kommentti? No mä voisin siitä vaikka iltapäivällä puhua enempikin, mutta mä ymmärtäisin, että onko tämä kysymys se, että kun siellä terveyskeskuksen vuodeosastolla kirjoit, että mistä tuli potilas. Eli silloin kun on kysymyksessä yhteispäivystys, joka on todennäköisesti siellä jossakin sairaalan yhteispäivystys, ja te kirjaatte automaattisesti, joku kirjaa sen sitten, että se on niin kuin, mistä tuli, niin se olisi niin kuin terveyskeskus, että se, tai lähettäjä, TK, että siinä ei tule, että näin mä ymmärsin tämän, että siellä nyökitään, eli jos joku, joka on kysynyt tätä kysymystä, niin vähän tarkentaisi. Eli mä ymmärrän tuon kysymyksen niin, että potilas tulee yhteispäivystyksestä, joka on keskitetty erikoissairaanhoitoon, tulee osastolle päivystyksenä. Eli silloin se saapumistapa, mun ymmärtääkseni, näin olen itse toiminut, että saapumistapa on päivystys. Ja sitten se, mistä tuli, on se, että se ei tule sieltä terveyskeskuksesta, koska silloin, jos tulee terveyskeskuksesta, niin se on sisäänkirjattu terkkarin vuodeosastolle. Vaan se, mistä tulee, on se, että millainen se asuu se ihminen. Eli koti, vanhainkoti tai tällainen. Näin mä ymmärrän tuon. Okei. Mutta näinhän se on. Kotoa hän tulee, että se kyllä ihan on oikeassa. Joo. Eli tarkoittaakohan toi vastaus, kun tuossa sanotaan, kirjataan kuin olisi tullut oman TK-päivystyksen kautta kysymysmerkki, niin tämän ihan. Eli onko toi sitten siihen tarkentimeen mahdollisesti, eli se, että oman TK-päivystyksen kautta, sehän selviää sitten taas niin kuin siinä, missä on se koodin tarken, niin mä pistäisin siihen lähetteen antaja on niin kuin terveyskeskus, kyllä. Näin mä oon toiminut. Ja sitten se, että jos se päivystys, se TK-päivystys on siellä sairaalassa, niin sen sairaalan tarkennin koodi, niin mä olen tehnyt. Siinä varmaan ehkä on haettu. Mä kysyisin tuosta lähetteen antajakohdasta, koska meillä tulee kaikki ilman lähetettä, niillä ei ole todellista tämmöistä kirjoitettua lähetettä, näin on meidän niin kuin ylintaho todennut, että siihen laitetaan ilman lähetettä. Se ei tule konkreettisesti minkään näköisellä lähetteellä meille. No, mä jatkan tähän, että meillä on taas sellainen käytäntö, että meillä tulee kaikki lähetteellä, vaikka meillä on samantyyppinen terveyskeskuksen sairaala, niin meille tulevat kaikki lähetteellä, ja oikeasti ne tuleekin. Tulee myös päivystyksiä, mutta ne on oman terveyskeskuksen vastaanoton päivystyksestä tulevia. Mutta jos tulevat sieltä yhteispäivystyksen akuuttilääketieteen päivystyksestä, niin ne on päivystyksiä, silloinhan niissä ei ole lähetettä välttämättä. Et on tässä näköjään hiukan eri käytäntöjä. Ja sitten tietysti kun on eri ohjelmat vielä, niin kyllä mä en yhtään ihmetellä. Mä en ole kanssa tätä kysymystä lähettänyt, mutta mä ymmärrän kyllä ihan täysin, mitä tuossa kysytään. Että kyllä näitä tulkintoja on hyvin erilaisia. Ja sitten se ohjelman tuottaja myös antaa meille erilaiset niin kuin mahdollisuudet tähän pohdintaan. Että joissain, jotkut ohjelmat meillä on EFICA käytössä, niin meillä on ihan erilaiset pakolliset tiedot, kun taas Pegasus antaa. Ja ne näkymät on aivan erilaiset, ja ne on, toiset on, niin kuin, mitä mä sanoisin, niin kuin parempia, johdattelevat parempaan suuntaan kuin toiset. Eli, ja sieltä aukeaa niin kuin erilaisia näkymiä. Niin kyllä mä luulen, että meidän käyttäjien ongelma on ei niinkään tämä itse Hilmo-juttu, vaan ne ohjelmat, miten kyllä. Ne toimii. Mä olisin vielä tarkentanut, kun sanoit, että teille on annettu ohjeet, että laitetaan kaikki ilman lähetettä, niin tarkoittaako tämä nyt näitä päivystystapauksia vai ylipäätänsä, että mistähän terveyskeskuksesta olet?
loimaan. Eli teillä on kaikki tulee ilman lähetettä. Ja eikö teillä nyt joku systeemi ole, että eikä sinne nyt mätä ihmistä ambulanssi vaan tuo, että voisi kuvitella, että joku... Useita vuosia jo sitä työtä tuolla Loimaan kaupungin terveyskeskuksen vuodeosastolla, mikä on hieno nimi nykyisin akuuttikuntoutusosasto. Niitä on kolme kaikkiaan. Ja laitoin ennen, että jos hän tuli niin kuin meille terveyskeskuksen kautta, niin laitoin lähetteenantaja TK. Ja sitten jos tuli tuota sairaalan kautta, niin silloin laitoin, että muu sairaala kuin TK. Tätä käytäntöä käytin. Kunnes kumottiin ja sanottiin, että kaikki laitetaan ilman lähetettä, koska luettiin sitä Hilmo-opasta aika tarkkaan, ja heillä ei ole mitään konkreettista lähetettä. Lähete on semmoinen, kun meidän osaston lääkäri geriatri kirjoittaa, esimerkiksi ambulanssilla lähtee potilas tyksiin, hän kirjoittaa lähetteen, sähköisen lähetteen, ja sillä hän siirtyy sinne. Silloin on lähete kyseessä. Eli kuka teillä tämän tulkinnan antoi? Oliko se toimittaja vai johtava lääkäri? Vai? Johtava lääkäri. Eli pitääkö meidän tarkentaa vähän meidän ohjeistusta, pitää, että jos se antaa tällaisen... Mä luin moneen kertaan sitä siitä Hilmo-kohdasta, kun mä olin oikeasti aikaisemmin tähän asti tehnyt niin, kun äsken sanoin, ja nyt ne on sitten kaikki korjattu ilman lähetettä sieltä takautuvasti. Joo. Meidän täytyy pohtia tätä. Joo. Tätä sanamuotoa täytyy tarkentaa varmaan. Niin mulla olisi tuohon hoitajan puheluihin liittyen vielä tarkentava kysymys, että onko nyt tosiaankin niin, että jos tuota potilaalle varataan lääkärille puhelinaika, niin se on avohoitokäynti, mutta jos se varataan hoitajalle, niin se ei ole avohoitokäynti, vaikka hoidettaisiin sama asia, koska nykyään on paljon tehtävänsiirtoja lääkäriltä hoitajalle, eli ne sisällöt niissä on aivan samanlaiset, mutta... THL:lle ei siis lähetetä hoitajan puheluita. Joo, tästä on käyty paljon keskustelua. Me ollaan nyt toistaiseksi, tämä on ollut se perinteinen käytäntö Hilmossa, että siellä on vain nämä lääkäreiden hoitopuhelut. Tästä on nyt tullut varsinkin tämän syksyn aikana paljon palautetta, että sinne pitäisi saada myös nämä hoitajien puhelut. Näin voidaan tehdä. Nyt on vain kyse siitä, että missä vaiheessa me muutetaan tätä, että mä näkisin, että muutetaan sitä ohjeistusta nyt sitten siihen seuraavaan oppaaseen. Ja siinä vaiheessa toivottavasti meillä on tämä parempi uusi tämmöinen joko palveluala tai asiointitapa tai yhteistapa nimityksellä kulkeva luokituskäytössä, jolloin me pystytään tätä paremmin erittelemään. Me ajateltiin, että me ei nyt tässä vaiheessa lähdettäisi sitä nykyistä ohjeistusta muuttamaan, mutta sitten seuraavaan oppaaseen kylläkin. Joo, siitä lähetteenantajaluokituksesta vielä, sehän on pikkusen, me on siitäkin pyritty muuttamaan, mutta me ei nyt saatu sitä vielä tähän nykyiseen Hilmo-oppaaseen, mutta tarkoitus olisi muuttaa sitäkin. Nyt on vaan vähän hankala tilanne, kun tämä sotekin on niin pahasti kesken, niin ei oikein tiedä, minkälaiseksi se muotoutuu ja miten sitten niin kuin esimerkiksi tämä lähetteenantajaluokitus pitäisi sitten muuttaa sillä tavalla, että se ottaisi tätä uutta maailmaa huomioon. Ja ollaan sen takia mietitty, että jos me nyt vielä vähän odotellaan sen lähetteenantajan luokituksen muutoksen kanssa, että nähtäisiin vähän, että mihin tämä sote-maailma on oikein meneillään. Että täytyy sanoa, että emme ole itsekään siihen ihan tyytyväisiä, että minkälainen se on nyt tällä hetkellä. Mutta että ainakin nyt se olisi tärkeää eritellä, että me nähdään, että tuleeko lähete julkiselta vai yksityiseltä sektorilta. Että se on semmoinen yksi tärkeä käyttöalue sille luokitukselle. Ja sitä myös kysytään paljon, nimenomaan tällaista erittelyä, että ei niinkään sitä tarkempaa, että tuliko sitten jostakin päivystyspisteestä tai toisesta sairaalasta, vaan nimenomaan tämä erittely, julkinen, yksityinen lähettäjä on ollut se, mikä on kiinnostanut. Joo. Tämä on ihan hyvä kysymys. Hyviä kysymyksiä. Sitten täällä oli ylhäällä vielä pari pitkää. Täällä on...
tuossa toi kakkosen alapuolella, jos potilas tulee kotisairaalan soiton perusteella, niin valitaanko saapumissyyksi kotihoito? Nyt täytyisi oikeastaan taas sieltä Hilmo-oppasta tarkistaa. Nyt varmaan on kyse saapumistavasta, olettaisin, joka ilmeisesti koskee vuodeosastohoitoa. Eli siellähän on, vai osaako joku tarkentaa mahdollisesti, kun tässä on saapumissyy, niin tämä varmaan tarkoittaa saapumistapaa. Vai onko lähtöpaikka? Mistä tuli? Joo. Joo, siellähän on se koti. Koti on yksi luokka. Ja sitten sitä on eritelty tarkemmin, että saiko säännöllisiä kotihoidon palveluja. Saako pyytää, jos... Joo. Mä yritän juuri katsoa täältä, että täällä on mäkin mietin, kun meillähän täällä mistä tuli, eli se aikaisempi hoitopaikka, ja sitten on tämä lähetteenantaja-lähettäjä. Oliko meillä sitten terveydenhuollossa se hoitoontulosyy, se on sitten vähän eri asia. Eli tämä varmaan tarkoittaa nyt sitä, että onko se sitten, että mistä tuli, vai miten te ymmärtäisitte? Joo. Kyllä, ja mehän ollaan tulkittu, että kotisairaalastahan me ei kerätä erikseen, että sehän on niin kuin kotihoitoa. Raija tietää varmaan parhaiten, ja avohilmossa myöskin se on, siellä ei taida olla erikseen edes avohoidossa niin kotisairaalaa. Minä olen myös sitä mieltä, tässä on kysytty sitä, että kun tämä on kotisairaalan asiakas, eli kotihoidon asiakas, kotisairaanhoidon asiakas, niin siihen tulee se 21, eli kotihoidosta tulee. Mutta se on meidän ohjeistuksen niin, mukaan, se niin toimii joo. Näin. Kyllä. Niin joo. Tämä kotisairaala on hieman ongelmallinen, kun se on määritelty aikoinaan, kun avohilmon kehitystä tehtiin. Tätähän ei hirveän paljon erikoissairaanhoidossa. Mä muutamia vuosia sitten tein selvityksiä. Erikoissairaanhoidossa ei tämmöistä kotisairaalatoimintaa ainakaan silloin ollut laisinkaan, eli tämä koskee perusterveydenhuoltoa. Ja muistan itse aikoinaan, kun tulin Stakesiin, niin silloin en ole siellä avohilmon prosessissa mukana, mutta silloinen Hilmo ylilääkärin keskusteli vaan ja sanoi, että he keskustelevat nyt siitä kotisairaanhoidosta, ja Pirjo Tuomola oli mukana kotisairaalasta. Ja silloinhan päädyttiin avohilmossakin, että se kotisairaalatoiminta on niin kuin kotisairaanhoitoa, koska se on vähän veteen piirretty viiva. Jossakin toisessa paikassa kotisairaanhoito on se, joka huolehtii hyvinkin vaikeahoitoisen potilaan, ja siellä saatetaan käydä 4-5 kertaa antamassa jotain vaikeita hoitoja. Ja jossakin toisessa on kehitetty niin sanottu kotisairaalatoiminta. Ja silloin avohilmon puolella päädyttiin, että se on osa kotisairaanhoitoa, koska muuten se olisi ollut niin sekavaa se käytäntö. Ja sillä tavalla me ollaan täällä sitten Hilmon puolella, kun on niin kuin sitä koti, että se on niin kuin tavallaan siellä puolella se kotihoidon laskennassa ollut mukana. Ja se ei ole laitoshoidossa. Että sitä ei katsota niin kuin sairaalahoidoksi. Ja tästä kysytään aina välillä ihan erityistietoja. Että meidän täytyy varmaan tätäkin pohtia, että miten me saadaan se omaksi seurannaksi. Onko syytä? Joo. Koska sekään ei ole järkevää, että me pilkotaan näitä hirveästi ja sitten me vastataan koko ajan puhelimeen, että onko se tämä toiminta nyt kotisairaalatoimintaa vai kotihoitoa vai kotisairaanhoitoa, että eihän siinä ole mitään järkeä.
et niin kuin kuluttaa sellaiseen sit hirveästi aikaa. Me voidaan näitä esimerkkejä sit laittaa sinne uuteen oppaaseenkin sitten jatkossa, kyllä, että nämä olisi siellä käsitelty. No sitten sisäänkirjauksessa kysytään hoitoisuuspisteet, onko se pakollinen tieto. Tarkoitetaankohan tässä nyt hoitoisuuspisteellä siis hoivan tarvetta? Et jos näin on, niin tämä hoivan tarve on siis sellainen tieto, jota kysytään vain sosiaali-ilmossa, eli ei terveysilmossa. Koska tämä hoitoisuus on siellä iäkkäiden puolella se, mikä kiinnostaa, mikä se on se heidän toimintakykynsä. Eli hoivan tarve tullessa ja hoivan tarve lähtiessä. Ja tämä ei ole siis terveysilman puolella pakollinen tieto. Sitten onko sisäänkirjauksen yhteydessä oleva tieto lähtöpaikan koodi plus tarkennin tarpeellinen? Kenttä ei ole pakollinen. Tämä tarkenninhan on semmoinen, että tätä on osa ilmoittaa, tämän osa ei. Ja se on ollut sellainen, jota me ollaan aika huonosti pystytty käyttämään. Se on myös tämmöinen asia, mikä pitäisi nyt saada ratkaistua sitten, kun tätä SOTE-OID-koodisto ja sitten TOPI-rekisteriasioita saadaan nyt kehitettyä eteenpäin. Tämä Pirjon aiemmin mainitsema soppahanke etenee, niin me varmaan tästä tarkentimista joko voidaan luopua tai sitten se voidaan ehkä määritellä jotenkin toisin. Muutenkin tämä lähtöpaikan koodi on sellainen, että me ollaan nyt pidetty se vielä siitä syystä, että tällä hetkellä näihin valtakunnallisiin sosiaali- ja terveydenhuollon rekistereihin ei kerätä yksityisen sektorin avohoidon tietoja ja myös sosiaalihuollon puolelta ei saada vielä kaikkia tietoja. Niin tästä syystä me ei esimerkiksi eri rekistereiden tietoja yhdistämällä tai vertaamalla pystytään niin kuin sitä lähtöpaikkaa määrittelemään. Ja sen takia tämä on nyt pidetty vielä tämä lähtöpaikan koodi tässä tiedonkeruussa, vaikka se toisaalta tässä nykyisten rekistereiden maailmassa on toisaalta ihan tarpeellinen. Jos tutkijat esimerkiksi käyttää näitä aineistoja, niin he pystyvät näitä eri rekistereitä yhdistelemällä katsomaan, että mikä se lähtöpaikka oli. Mutta juuri näistä äsken mainitsemista syistä tämä yksityinen avohoito ja sitten nämä tietyt sosiaalihuollon toimijat, niin koska niistä ei saada näitä tietoja, me ollaan nyt vielä pidetty näitä tietoja tässä tiedonkeruussa. Olisiko tähän vielä? Joo. On lähtöpaikan koodi, niin mikä näillä on ero näillä kahdella? Joo. Koska nämä mun mielestä on aika lailla sama asia. Joo, periaatteessa on kyllä. Joo, näin on. Että, en tiedä, onko oikeasti sellaisia tilanteita, että se olisi eri paikka. Et tietysti periaatteessa joku lääkäri voisi ehkä kirjoittaa lähetteen sellaista potilaasta, jota hän ei ole hoitamassa niin kuin siellä omassa yksikössään, mutta se on varmaan aika teoreettinen mahdollisuus, että tällainen tilanne tulisi. Nythän se lähetteenantaja pyydetään ilmoittamaan sen ilmon oman luokituksen kautta, eli siellä on se, että oliko sairaala ja työterveyshuolto, yksityinen toimija ja niin edelleen, että se vähän eri tavalla tietysti erittelee nyt tätä tietoa. Ja tuossa taas tämä lähtöpaikan koodi tulee ihan toisen luokituksen kautta. Mutta tämä on sellainen asia, mitä voisi hyvä, ja mietitään nyt seuraavaa opasta varten sitten, että kannattaisiko sitten pitää tässä vain yksi luokitus. Joo. Kun tässä nyt aika paljon näköjään tulee kysymyksiä just tähän liittyen, että mikä on se lähettäjätaho ja mistä on tullut, niin
kun me tehdään näitä hoitoketjuja, mehän pystytään henkilötunnistella yhdistämään. Ja kun tutkijat on tutkinut näitä vaikka hoitoepisodeja, yli palveluepisodeja ja hoitoketjuja, niin on todettu aika monessakin tutkimuksessa, että vaikka siellä Hilmossa on ollut joku, että mistä tuli tai lähete, niin sitten kun on oikeassa elämässä katsottu, että kun on tullut näitä rekisteritietoja vaikka jatkohoitoon, niin se potilas saattaakin olla kotona tai sitten se on jossakin muussa laitoksessa. Eli me pystytään rekisteritiedoilla yhdistämään ja ollaan monessa kohtaa todettu, että se on luotettavampi se tieto, että me itse yhdistetään ja nähdään silloin, että miten se potilas on liikkunut. Koska tämän tarkoitushan on se, että me nähdään, miten potilas on liikkunut paikasta A paikkaan B. Eli jos täällä on nyt virheellisiä näitä tästä oppaan epäselvyydestäkin johtuen, niin, tai teidän omien ohjelmien pääsivuista tai muista, niin ei ole menetetty peliä. Meidän täytyy nyt tarkkaan miettiä, että miten paljon me tämän tyyppistä tietoa kerätään ja kuinka paljon me itse yhdistellään sit henkilötunnisteilla näitä tietoja ja vähennetään silloin teidän työtä. No sitten on tämä erikoisalaa koskeva kysymys. Erikoisalan määrittely, kun avopuolella hoidetaan eri erikoisala potilas kuin vastaanottavan. Ehkä mä annan teidän itse lukea tämän. Eli kyse on siis erikoisalan määrittelystä. Haluatko Jutta vastata vai voinko itse vastata, kun on ollut aika paljon nyt erityisesti näiden syöpähoitojen kanssa. Me ollaan näitä nyt pohdittu 2 vuotta ja meillä on tämä, siitä julkaistaan tästä syöpätautien hoitoon pääsystä opas varmaan tämän vuoden puolella. Ja meillä on oikeasti ollut siinä ihan huippuluokan onkologia eli syöpätautien erikoislääkäreitä ja meillä on ollut myöskin syöpiä leikkaavia lääkäreitä. Ja syövissä, sehän on itsestäänselvyys, että siellä yleensä on, potilas käy useammalla erikoisalalla. Eli silloin kun todetaan vaikka rintasyöpä, niin se leikataan kirurgian osastolla tai joissakin tapauksissa voi olla naisten ja synnytysten erikoisala. Sen jälkeen liitännäishoidot, eli sädehoito, sytostaattihoito, yleensä annetaan siellä sädehoitoklinikalla tai jossakin syöpätautien yksikössä. Eli se potilas liikkuu näiden eri erikoisalojen välillä riippuen sen sairauden tilasta. Eli sitten voi olla, että tulee taas sinne, vaikka on eturauhassyöpä, niin siinä, kun siinä on ensimmäisenä hoitona, voi olla leikkaus, siinä voi olla sädehoito, siinä voi olla lääkehoito. Ja sitten voi toissijainen hoito olla taas, että jos se eka hoito on ollut sädehoito, niin sitten siellä voi olla leikkaus ja niin poispäin. Ja silloin se potilas on eri paikoissa. Se on välillä syöpätaudeilla, se on välillä urologiassa, se on välillä missä se nyt onkin. Eli se on kuitenkin semmoista moniammatillista ja monitiimiyttä. Eli pannaan se erikoisala, jonka vastuulla se hoito kulloinkin on sen osa-alueen alueella ollut. Että jos se on siellä urologilla ja käy siellä, niin se on urologia. Jos se on siellä sädehoidossa tai sytostaattihoidossa, niin se on se syöpätaudit. Eli tämä on ihan luonnollista kulkua. Joo, hyvä. Kun tähän vielä selventävä vastaus. Ja sitten kuntoutuksesta vähän samantyyppinen. Mä annan jälleen teidän lukea. Thank you.
Siis tämä kuntoutushan ei sinänsä ollut erikoisala. Ei. Se on ollut siellä, kyllä siellä palveluala luokituksessa on ollut kuntoutus, mutta erikoisalaluokituksessa tällaista ei ole ollut. Eli tässä pitäisi siis se potilaan erikoisala määritellä sen lääkärin, hoitavan lääkärin erikoisalan mukaan. Siellä varmaan kuitenkin tämmöisissäkin tilanteissa on joku lääkäri, joka vastaa siitä hoidosta, niin sen mukaan tämä erikoisala pitäisi määritellä. Esimerkiksi vaikkapa fysiatria voisi tulla tämmöisessä tapauksessa kyseeseen. Eli jos siellä on kuntoutusylilääkäri, hänellä pitäisi olla joku oma erikoisala, joka sitten määrittää myös tämän Hilmon erikoisalan. Fysiatria on siellä, kyllä. Joo. Joo. Hyvä. Olisiko vielä, tämän listan kysymykset käytiin läpi. Joo. Olisiko näihin vielä jotakin kysyttävää, kommentoitavaa? Joo. Jos... Joo. Tuolla tulee mikrofoni. Joo. Olikohan siellä oli kaksi erillistä kysymystä? Mä oon kyllä sähköpostilla lähettänyt teille kysymykset, mutta ne puuttu tästä. Aha, anteeksi. Sanoppa, mistä oli? Länsi-Pohjan keskussairaalasta. Se oli varmaan, olikohan se yksittäinen, se liittyy tuohon... Siinä oli kolme kysymystä. Oli siinä. Se oliko liittyy... siinä tämä lasten psykiatri? Oli, joo. Se oli yksi. Joo. Eli se on erillinen, Satu laittoi meille sen erillisen sähköposti, jos sä katsot sieltä sähköposteista. Joo. Mä muistan ainakin sen... Siellä kysyttiin semmoinen kysymys, ja se on tullut muiltakin, sä voit ne muut etsiä. Oli että jos lasten psykiatriassa, eikö ollut juuri, että jos lasten psykiatrian vastaanotolle menee esimerkiksi vanhemmat ilman lasta, tai sitten voi olla joku muukin omainen, niin mitä tehdään? Ja tämä on kinkkinen kysymys, tämä on todella kinkkinen kysymys, ja tämä ei koske nyt vaan lasten psykiatria, ajatellaan vaikka pediatriaa, lastentauteja, ja siellä on vaikka sanotaan nyt, että alle vuoden vanha lapsi saa diabeteksen, ja se menee sitten opiskelemaan vaikka sinne tai lääkäriltä kuulemaan vähän erilaisia neuvoja sen kroonisen sairauden hoitoon ja vaikka pistämistä ja tämmöisen yksivuotiaan pikkupojan mummina, niin tiedän, että eihän siitä tule mitään, jos se yksivuotias siellä pörheltää ja sekoittaa kaikki koko vastaanottohuoneen, että on niin kuin laajempi kysymys, että vanhemmat käy siellä lääkärin vastaanotolla. Ja meidän tulkintahan on ollut tähän asti se, että siitä ei tule, että vain silloin kun se lapsi on mukana, niin siitä ei tule sitä erilliskäyntiä. Avohilmossa käsittääkseni tämä sallitaan, ja me joudutaan tätä kyllä pohtimaan ihan vakavasti, koska silloin aikoinaan mä muistan itsekin, kun tätä on ollut HUSissa kauan aikaa ja oli näissä suoritekäsikirja vastuuhenkilöinen, ja silloin psykiatrien kanssa keskusteltiin ja he sanoivat, että silloin ei voi oikein kirjata käyntiä sille asiakkaalle, jos se asiakas ei ole siellä, että sinne potilaassa asiakirjaihin ei voisi tehdä merkintää siitä. Ja tämä nyt koskee tietysti sit vielä aikuispsykiatria enemmän, että olisi joku omaisen käynti. Ja otettiin vähän tämmöinen tiukempi tulkinta, ja se on ollut täälläkin, mutta kyllä tätä täytyy miettiä, että silloin kun omainen käy lapsen asioissa tai on kysymyksessä, myös on pitkäaikaa semmoisia sairauksia, että se omainen on sen verran huonossa kunnossa eikä ymmärrä enää asioista, että joku omainen ikään kuin hoitaa sen asioita. Tämä on laajempi kysymys, ja kyllä meidän pitää tätä pohtia ja vähän juridisesti, että voiko siitä tehdä sitten käynnin, vaikka se ei ole mukana se, ja se omainen tai
tai siis ei ole mukana se itse asiakas, potilas, vaan käy ilman. Ja laajempana kysymyksenä, ja voiko sen sitten laittaa vaikka perhekäynniksi tai joku tämän tyyppinen. Mutta nyt meidän tulkinta on ollut se, että ei. Ja tämä koskee teitä kaikkia samalla tavalla. Ja kaikilla varmaan käy ne omaiset. Mutta entäs jos meillä on tehty sillä lailla, että jos se äiti käy siellä lastenpsykiatrian polilla, eli se kirjataan äidille se käynti, niin pannaanko sen äidin erikoisalaksi lastenpsykiatria? Ei, ei tästä. Silloin, jos äidille kirjataan se käynti, niin yleensä silloin, jos on tämmöinen, että se ongelma on oikeastaan siinä äidin vaikka psyykkisessä tilassa tai ruvetaankin hoitamaan äitiä, niin silloinhan se kirjataan sinne aikuispsykiatriaan. Vaikka se käy lastenpsykiatrian. Mutta sitten on eri asia, kun se on, niin kun se on lapsen asiassa. Niin. Siihen eli riippuuko se siitä, että että silloin, se kyllä, on. Silloin, jos se on lapsen asiassa, ja nyt me ollaan tulkittu se niin, että siitä ei voi kirjata erillistä käyntiä, jos se lapsi ei ole mukana. Ja sitten, jos siinä äidissä todetaan joku semmoinen, että se vaatii hoitoa, että sillä äidillä tai isällä on jotain ongelmia, joka vaatii hoitoa, niin silloin se pitää kirjautua sinne psykiatrian potilaaksi. Olen ollut siellä joskus 80-luvulla, muistan, jouduin yhden sairaalan osalta, voin nyt mainita Jorvin sairaalan silloiselle kuntaliiton hallitukselle tekemään selvityksen lasten psykiatrian potilaista ikäryhmittäin, niin kyllä minua pikkusen ihmetytti, kun siellä oli keski-ikä aika korkea. Siellä oli 70-vuotiaita potilaita ja oli 50-vuotiaita ja 40-vuotiaita. Eli siellä oli kirjattu juuri näitä mummoja ja omaisia ja huoltajia. Eli näin se ei voi olla. Mutta se, että lapsen asioissa jos hoitaa, niin. Mutta tämä meidän pitää avata, koska tähän on tullut tosi monta kysymystä. Mutta anteeksi, oli vielä kaksi. Vai? Joo, oli. Nämä on vähän tämmöisiä pitempiä. Mä luen täältä omasta sähköpostista näin, että jos terveyskeskuslääkäri konsultoi puhelimetse akuuttiklinikan päivystävää lääkäriä, joka kirjaa siitä tekstin sairaskertomusjärjestelmään ja käynnin operoniin, käyntityyppinä on hoitopuhelu kautta kirjallinen konsultaatio, niin pitääkö tälle käynnille kirjata diagnoosi ja lähettää nämä käynnit Hilmo-aineiston mukana? Joo, tämä on myös, mistä on keskusteltu. Periaatteessa joo, mutta tämä on ilmeisesti semmoinen, mikä voi olla välillä vaikea kirjata, että varsinkin jos ei ole tehty mitään, lääkäri ei ole pystynyt varsinaista taudinmääritystä tekemään. Että yksi ratkaisu voisi olla tietysti, jos potilaalla on jo ollut pidempään hoitosuhde niin, ja kyse on niin kuin samasta ongelmasta, joka on hoidettu aikaisemmin, niin silloinhan sen diagnoosin ikään kuin monistaminen ei pitäisi olla vaikeaa. Mutta tämä voi olla, että me joudutaan tässä olemaan nyt vähän löysempiä tässä asiassa. Että tämä on varmaan semmoinen, mitä me joudutaan kanssa jatkossa pohtia, että ei sinne tietysti niin kuin ihan mitä tahansa diagnoosia kannattaa laittaa, mutta toisaalta tautiluokituskin sallii sen, että siellä on sitten näitä jotain vähän epämääräisempiäkin tilanteita ilmaisevia koodeja. Et meidän kannalta se olisi hyvä, että kun me tiedettäisiin sitten, että kyse on ollut tämmöisestä vaikka puhelinsoitosta, että se on esimerkiksi semmoinen tilanne, että me sallitaan se, että näitä diagnoosia ei välttämättä laiteta sinne. Et nythän se on se tilanne, että me nähdään vaan, että siellä avopuolella avokäynnissä puuttuu paljon päädiagnooseja ja me ei tiedetä, että oliko kyse hoitopuhelusta vai jostain muusta, oliko se fyysinen käynti, jolloin itse asiassa pitäisi olla se diagnoosi. Olen ymmärtänyt, että tätä paljon vastustetaan, että jos niin kuin näistä hoitopuheluihinkin pitää kirjata se diagnoosi, että se on hankalaa. Mutta sitten me tarvitaan kyllä se erittely silloin, että milloin on niin kuin kyse hoitopuhelusta ja muusta käynnistä. Ei ole helppo kysymys tämäkään. Hei, mä vielä siinäkin olla oma palveluala sitten vai miten me se kerrotaan? Mä vielä tuohon, että kun nythän meidän hoitopuhelu ei ole mikään soitto tai tämmöinen, vaan se on etukäteen suunniteltu, se vastaa uusinta käyntiä. Eli ja myöskin ne hoitokirjeet, että ne ei ole vaan joku lähetevastaus, tai vaan ne on niinku semmoisia vaativia
käyntiä korvaavia. Samoin se hoitokirje, että se on yleensä, jos hoitokirje lähetetään, niin siinä on jo aika pitkälle viety niin kuin yhteenveto sen potilaan tilasta ja jatkohoitosuunnitelma. Siinä on olemassa jo jonkunnäköistä diagnostiikkaa. Et ei hyväksytäkään, sen, mutta mä tarkoitin, että jos se tulee se hoitokirje, niin sekin on semmoinen vaativampi. Sä mainitsit vain hoitopuhelu kautta hoitokirje, eli silloin onko niin, että te poimitte sekä ne hoitokirjeet että hoitopuhelut Hilmoon? No meillä se on yhteinen käyntityyppi, mä en tiedä, onko meillä noita hoitokirjeitä. Eli silloin sinne tulee hoitokirjeitä, eli tämä on sitten iltapäivän... Niin, yksi aihe. Niin, eli onko ne ilmoitettavia, nämä sitten edes ilmoitettavia käyntejä? Että pitäisikö näitä lähettää ollenkaan? Jos ne on puhuitko soitoista? Siis puhun nimenomaan, että terveyskeskuslääkärit konsultoi akuuttiklinikan päivystävää lääkäriä. Niin, se on silloin asia, siitä ei tule, tavallaan ne asiantuntija konsultoi asiantuntijaa, mutta siitä ei tule potilasmerkintää. Tulee. Siis se kirjataan sairaskertomukseen. Tämä oli nimenomaan semmoisista tapauksista. Meillä ei tämmöiset taida, ei ole tämmöistä erikoislääkärikonsultaatiot niin kuin keskenään. Että se, nämä ei ole Tämä tulee pohdittavaksi sen uuden palvelualan tai yhteystapa-asiointitapaluokituksen kautta sitten, että miten nämä ammattihenkilöiden väliset konsultaatiot jatkossa otetaan huomioon. Ja jos me otetaan vielä se kolmas, eikö se ollut niin, että... Mitä? Jos me se äkkiä vielä otetaan. No, eli se liittyy myös tähän meidän akuuttiklinikkaan. Eli jos akuuttiklinikan sairaanhoitaja ottaa vastaan potilaan, mutta potilas ei käy lääkärillä ollenkaan, niin kirjataan, pitääkö hoitajan kirjata diagnoosi ja pitääkö tämä käynti ilmoittaa? Joo, siis se on silloin tällainen itsenäinen käynti, kyllä. Että ei esimerkiksi niin kuin lisäkäynti, että vaikka lääkärikäynnin jälkeen käydään hoitajan luona lyhyesti. Joo, kyllä, siis tämä on oma käyntinsä silloin, koska se on itsenäinen. Ja nythän usein kuitenkin tämmöisissä tilanteissa potilaalla on joku diagnoosi, niin silloin hoitaja kirjaa sen lääkärin aiemmin tekemän diagnoosin ICD-10-luokituksen. Mutta ei sillä monestikaan, kun se on nimenomaan akuuttiklinikan käynti, ei sillä monestikaan ole, vaan hoitaja katsoo, että se ei tarvi lääkärin vastaanottoa, se voi keksi mikä esimerkki, mutta... välttämättä ole, niin voiko hoitaja kirjata sille, kun siitä meillä tapellaan, että pitääkö hoitajan kirjata diagnoosi? Joo, siis se linjaus on semmoinen, että vain lääkäri voi tehdä taudinmäärityksen ja Hilmoon pitää tämä potilaan diagnoosi ilmoittaa silloin ICD-10-luokituksen koodein. Ja nämä on just näitä vähän hankalia tilanteita, että jos potilaalle ei ole tehty taudinmääritystä aiemmin, niin miten sitten hoitaja kirjaa sen diagnoosin. Me ollaan ajateltu, että varmaan yleensä kuitenkin erikoissairaanhoidossa siellä on potilaalla joku diagnoosi, että hoitajat pystyvät niitä aiemmin lääkärin tekemiä diagnooseja käyttämään, mutta nämä on näitä yksittäisiä hankalia tilanteita sitten, että joissa meillä ei ole nyt, tätä me joudutaan pohtimaan, että mitä me tehdään juuri näissä tilanteissa. Mutta meillä on se käsitys kuitenkin, että valtaosassa tapauksista hoitajilla olisi jo joku ICD-10-koodi käytettävissä. Mun mielestä nyt pitää erottaa se, että meillä on erikoissairaanhoidossa hoitajan vastaanottoja, jotka on suunniteltuja, jossa käydään esimerkiksi jalkahoitajalla tai voi olla, että terveyskeskuksessa käydään diabeteshoitajalla. Nyt mä ymmärsin, että tämä kysymys tarkoittaa tilannetta, jossa meillä on yhteispäivystys. Potilas kävelee sisään ja ohjautuu triaasissa hoitajan vastaanotolle. Potilaalla voi olla sairaus, potilaalla voi olla oireita tai jotain henkilökohtaista syytä epäillä jotain, mutta mitään spesifiä diagnoosia ei löydy. Näitä käyntejä on aika paljon ja kysymys on siitä, että ilmoitetaanko ne nyt Hilmoon ylipäänsä vai eikö ilmoiteta. Mun mielestä meidän tulkinta on ollut se, että me emme ole ilmoittaneet Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiristä, Riku, olenko oikeassa, niin tällaisia hoitaja
kontakteja, jotka eivät ole johtaneet varsinaisesti mihinkään hoitopäätöksiin. Joo. Tämä varmaan meidän täytyy tämä ohjeistaa kyllä myös tarkemmin. Hyvä, hyvä myös tämäkin kysymys tuli esille. Joo. Oikein hyvä. Jos nyt joitakin kysymyksiä ei ollut käsitelty, me katsotaan vielä ne meille tulleet sähköpostit, niin voidaan vielä tuossa iltapäivällä jotain käydä läpi, mutta nyt on lounastauko ja